ykkösjaksoa. Se meni nyt vähän kesken, mutta nyt nämä on sekoitettu ja ne on tämän näköisiä. Ja me jatketaan tätä ykkösjaksoa. Mä voin oikein näyttää tätä, koska... En voi minäkään. Tää on niinku tämmöstä liejua. Tää on tosi... Kato näitä pillejä. No kato mun! Sit Ella. Ootas, mä haluan nää pillit kunnolla. Mä en ota kyllä paljon. Mä käyn näin, koska mä en halua oksentaa. Ootas. Laitetaanko hiukset ponnarille? Joo, nyt ponnari. Mä käyn hakemassa. Ois se siinä? Joo. En mä tiedä. Mistäs minä tiedän? Toisen mä laitoin. Laittaa hupun päähän. No niin. Salaperäinen. Älä. Ota. Hyvästi ilman nyt. Hyi oikeesti. Oikeesti. Oikeesti, mulla ei ole niin paha, mutta tiedätkö mitä? Mulla maistuu se ihmeen suolakurkun tapainen. Mä nyt ei kannata tehdä tämmöstä. Jos ei halua. Tää ei kannata edes kokeilla. Toivottavasti ettei ota suolakurkkua tai ketsuppia tai sinappia, ne on pahimmat. Tai majoneesia, koska ne oli tosi pahoja ja tää on nyt tosi liejua ja kato näitä pillejä. No, mulla on tällaiset jotain valkoisia Ja tää on tosi oksettava, tää maistuu vieläkin mun suussa, nyt vaihdetaan näitä. Otetaanko kuitenkin omat pillit? Joo, suoraan, tosta juo suoraan. Hyvästi juoma maailma. Mun maistuu tosi hyvin. Mä en voi juosta. En mäkään. Otetaanko lusikat ja maistetaan niitä? Tää on tosi paha. Mä en juo tota sun En mäkään sun. löljyä. No niin, Ella. 1 kulaus. En oo. No en, hyi oikeesti, tos maistuu se Kaadetaan vähän pois. kuppeihin. Ei kun kaadetaan oikeesti. No ei saa kaataa. Mä otan vaan sellaista. Oikeesti kato minkä näköistä tää on. No niin, Ella, nyt vielä yhdet hörpyt ja sit loppu. Kaadoit sä sitä? Mä juon kyllä tässä, koska tossa tippuu tätä liilua. Kato. Hei, mäkin haluan. Hyi, oikeesti kuulit Joo, mikä kuulin. Laita sitä nyt. Hei, mä haluan tehdä samalla kuin sä. Noin, nyt tossa. No niin, ja nyt on meidän viimeinen hörppy, koska tää nyt meni vähän pitkäksi, kun me ei uskalleta nyt juoda näitä. Hyvästi juomaan. Mä otan nyt tästä. Mä haluan nähdä, kun sulle tulee siitä pillistä. Se tulee. Nää maistoista jo tosta suusta. Mä en juo tota. Hyi, tossa pillissä on just se hyi. Moikka! Nyt meiltä loppu tää